Okei, sit meillä on tässä miitissä kuvaaja, meistä tehdään dokumentti, jonkinlainen. Saatko tietää tätä tarkemmin kuvaa? Niinku kello 12 tuossa ananaskävyllä, ei nyt näy kuvassa, mutta mitä vitun väli sillä. Ja sitten siinä odotetaan 15 minuuttia vielä näitä myöhästyneitä. Ja sitten me lähdetään yleensä ylläpitäjän ohjeiden mukaisesti jonnekin ihan vittuun. Ja nyt tässä miitissä meidän oikea ylläpitäjä ei päässyt paikalle, niin mä nyt pidän tän. Ja me odotettiin siellä se 15 minuuttia ja nyt me tultiin tänne tunnelistoon, josta me yhtään hajua, että minne me mennään seuraavaksi. Mun mielestä on niinku ihan leppasaa meininkiä, että ei meillä ole mitään pimeitä rituaaleja, jos me painutaan jonnekin pimeäseen huoneeseen, mennään ympyrään kynttilöiden kanssa ja ruvetaan viiltelemään. Siis ei todellakaan. Ja täällä vaan siis hengataan yksinkertaisesti, jutellaan kavereiden kanssa ja kaikkea tällaista. Ihan mitä niin kuin normaalit ihmiset tekee. Hengataan, puhutaan paskaa yleensä ja välillä jotain vähän, no, rajumpaa tai randomimpaa vedetään täällä, mutta siis ihan normaalia. Ei täällä mitään ihmeellistä tapahdu. Ihmiset yleensä olettaa, että täällä niinku tapahtuisi jotain ihan ihmeellistä. Vitut niille! Joo, no noista vartioista, niinku, että jos me ollaan tuolla kampissa tai Finkinossa tai niinku jossain näissä ostoskeskuksissa, ne yleensä heittää meidät veksi, koska niillä on jotain emoja vastaa selvästikin. Että niinku, kyllä pissikset saa siellä ihan rauhassa vedellä, mutta ne on siis ihan jotain selvästi meitä vastaan. No me sit tultiin tänne, kun täällä ei ole vittu yhtään vartijaa ikinä. Täällä kävelee tuskin oikeasti ketään ikinä. Tai no joo, se sitten joo. No mut täällä ei ikinä näy vartijoita, niin tänne on hyvä tulla ja täällä ei yleensä kukaan valita.